Oikein hyvää huomenta. Me ollaan Korissa, Korilla siellä. Tänne näin ajettiin eilen varmaan 300 kilsaa. Yövyttiin yksi yö täällä. Ja nyt me ollaan lähdössä. Tää on tällainen viinitila jossain Rooman jollain puolella. Et me ollaan aika lähellä Roomaa tällä hetkellä. Ja se on itse asiassa meidän viimeinen kohde, mihin me mennään. Tästä näin me lähdetään. Mihin me lähdetään? Selvii kohta mihin me lähdetään. Jopa mulle. Mut joo, tää on ihan jees mesta. Tässä näin. Kiva puuli ja sit tuolta avautuu hyvät maisemat. En silleen rehellisesti kyllä valita. Siis me oltiin eilen tuolla jossain ihan skutsissa ravintolassa. Ja mä niinku söin siellä varmaan yhtä elämäni parhainta ruokaa. Ja kaikki mitä siellä söi, se vaan niinku suli suuhun. Se oli ihan täydellistä. Et se on tosi outoa täällä, että niinku oikeesti mitä rutkusempi mesta, niin sitä parempi ruoka täällä on. Tääkin on varmaan joku 500 EA tää paikka. En oo ollut salilla nyt eilen, enkä pääse tänään, mut ylihuomenna mä pääsen sit taas salilla, koska nää kohteen missä me ollaan niin jossain Hemmavuoristossa, ei täällä niinku oo saleja. Et sit pitäis lähteä tonne, mut toi on niinku, tonne kestää sit taas tää liikenteessä joku 1,5 tuntia, niin ei niinku pyke. No on vähän excuses, mut ei se lepo huonoa tee. Se voi olla, että sillä on ihan hyvä vaikutuskin, mut ylihuomenna sit taas pääsee salille. Kello on nyt 10:15 ja me aletaan valua täältä pois. Me lähdetään sinne, mistä me ei todellakaan tiedä mihin me lähdetään. Mä oon pahoillani teille ihanille katsojille, kun mulla ei oikeastaan vittu mitään hajua, mihin paikkoihin me mennään tää. Mä vaan tiedän, että meidän trippi päättyy Roomaan. Mut joo, meitä lähtee Dallaan autolle, se on pakattu ja matka jatkuu kohti tuntematonta. No niin, ollaan perillä. Me ollaan jossain Montepulcianossa. En osaa sanoa, ne on niin ihmeellisiä nämä nimet täällä. Mutta tultiin tänne tänään, oltiin äsken jossain terassilla. Otettiin siihen pari Coca-Colaa ja siis mä en tiedä mikä siinä on, mut musta niinku tuntuu, tiiäks, että mulla on koko ajan pumppi päällä. Onko se niinku onko se side-efekti niinku kuumuudelle? Mut joo, me ollaan tosiaan täällä yksi yö ja sit huomenna me lähdetään vissiin Rimilille. Ja siitä tulee varmaan hemo hauskaa. Tuolla mä voin näyttää myöhemmin vielä tänään. Mä voin kuvaa vaikka tämän videon loppuklipit sieltä, mut tää on tällainen tosi vanha kylä. Meillä on siis tuolla ylhäällä sellainen hullu partsi. Ja siitä näkyy niinku koko mesta. Koko mesta näkyy siitä, niin siellä on ihan sikahienot maisemat, niin menen vielä sinne sit illalla vaikka ottaa loppuklipit. Nyt mä pakkaan kamat ja mä lähden kello näyttää 3:50. Mun piti käydä parturissa tänään, mut sit siinä ei ollutkaan aikoja, niin en sit päässyt käymään barberilla. Mut huomenna sitten Riminillä pitää käydä hakemaan uusi veidi nimittäin. Alkaa kyllä olla vähän ohi turvatarkastuksessa. Mihin mä nyt saan sen? Mä itse asiassa tiedä, voi olla, että mä en oo ihan varma, mutta jätiköhän mä muuten mun tripodin sinne, mistä viime video on kuvattu. Mä en tiedä. Se voi olla ohi, jos mä jätin. Siitä kun ei oo treenijuomia, niin mulla on tässä siis vettä, suolaa ja Gatoradea. Nimittäin täällä on niin saakelin kuuma, että täällä hikoilee. Ja sitten ei ole voimia, jos on aivan nestehukan partalla, niin pitää tuo nesteytys kunnossa.
Kyllä tää menee. Ei tää on niinku pahempaakin. Joo, siis maistuu vaan laimelta sitruuna. Mä haluan tossa puolet vettä ja puolet Gatoradea, sit vähän suolaa. Lähti PP:ssä pullo vaihtoon. Kattokaa mitä me ostettiin. Tällaiset. Onko se nyt termonit vai mitä noin? Mut siis ihan sairaan hyviä, varsinkin kun täällä on niin saakelin kuuma. Niin tiedättekö, juoma pysyy kylmänä. Nimittäin salille ei oo kiva litkiä kylmää juomaa. Just tos yksi kerta oli salilla, mulla ei siis ollut vettä. Ainoa mitä mulla oli niinku no siis yhden kerran mulla ei ollut vettä ja sitten toisella kerran mulla oli päivän vanha vettä, joka oli siis ihan tuli kuumaa. Niin sitä ei ollut kiva juoda, mut nyt on tällaiset ja näillä pärjää. Yksi juttu mikä näillä on ihan sairas täällä on siis hedelmät. Ihan sairaan hyviä. Löysin mestoille. Ois pitänyt siis. Mä olin äsken tuolla kävelemässä. Tää Mopsi johdatti mut jonnekin vitsin metsää. Mut hei, nyt löydettiin ihan hyvän näköinen savia, niin lähdetään reenaamaan. Katsotaan mitä tässä tulee. I just need someone in my life to give it structure, to handle all the selfish ways I'd spend my time without her. You're everything I want, but I can't deal with all your lovers. You're saying I'm the one, but it's your actions that speak louder. Giving me love and you are down and need another. I've gotta get away and let you go. I've gotta get over, but I love you so. Tuli tähän ja hetkeksi istuskelee. Testataan Milk Protein, High Protein, tällainen joku ihme juoma. Hui. Hito hyvä. Kattokaa. Tällainen mesta. Onks vähän siisti? Tää on sellainen paikka, että voisin hyvin tulla niinku asuuksenikin tänne. Varsinkin tällaiset paikat, missä me nyt ollaan. Että tää on ihan tällainen joku random kylä jossain. Oli muuten ihan sairaan hyvä sali tossa. Kun on sellainen old school meininki. Muutenkin tää ympäristö täällä. Tää on kyllä sellainen, että tänne voisi tulla asuukseni just tällainen pieni kylä. Missä me nyttenkin on. Tossa muuten paistaa aurinko suoraan. Älkää antako hämää, mulla on toinen silmä ihan kiinni, kun muutama sokaistun. En mä tiedä, mä oon jotenkin ihan niinku, mä oon niin fiiliksissäni, koska Italia, tää on niinku ihan, tää on niin kaunis paikka, tää on niin hieno paikka samaan aikaan. Vaikka nämä talot onkin vähän vanhempia täällä, niin hitto ne on hienoa oikeesti, varsinkin sisältäpäin.
Nää on niinku oikeesti kunnon sleeper-bildejä nää talotkin. Nää näyttää ihan rähmäisiltä ulkoapäin, mutta nää on ihan sairaan hienot. Kattokaa nyt näitä maisemia täältä. Miettikää kun te vaan voisitte niinku asua tässä näin. Täällä on niin, tiedättekö, tällainen ihan niinku, vaikka mulla on MM tulossakin, niin kutista kyllä tulee aggressiivinen, nimittäin täällä en mä täällä ole mitään niinku ruoan kanssa, mä aion ostaa mitään omia ruokia. Täällä mä kyllä syön tätä maan ruokaa, nimittäin se on sellaista, mitä ei saa mistään muualta. Mä en tiedä mikä italialaisissa kokissa on, kun ne osaa tehdä kaiken niin saakeli hyvin. Toivottavasti joku päivä pystyisi asumaan täällä. Miettikää, että tällainenkin paikka niin lähellä kotia. Ei tänne lentänyt kuin mitä kolme tuntia itse asiassa. Varmaan about tasa. Olisiko se ollut joku 2 tuntia 45 vai 3 tuntia 45. Jotain sinne päin, niin kuin, että 3-4 tuntia tänne lennissä. Metsä lähtee nyt syömään. Mä käyn syömässä joku erittäin hyvä steikin tai ehkä pizzan, jos tekee mieli. Muistakaa se lomailkaa, syökää hyvin ja urheilkaa. Silloin elämä on niin kuin elämisen arvossa. Silloin teilläkin on kivaa. Pidätte hyvät elämäntavat, mutta ette sit hauskaa, niin kyllä se niin kuin napostelee. Teitä on kohta 1000. Mä en voi uskoa sitä. Oikein paljon kiitoksia, että sä katsoit tämän videon. Nähdään seuraavissa videoissa. Mo!